Oletko netissä? Verkkokauppa Komin netissä. Et varmaan, mitä sä etit? Joululahjoi. Et sä ole etti, mitä muka? Uuneja. Mä en näet, sä ostaa mulle uuni jollahjaksi. Eiku mut sille? Ei, et hän meinaa sille, sä ostat pesukoneen. Ei osta. Et sä pisi sun pitkiä kalsareita, osta mulle telkkari. Niin saletisti osta. No, ostathan sellaisen, millä voi pelaa forttiin. Iteltäs tulee farttiin. Älä mussuta. Hän mä mussutakka, älä ite mussuta. Mussutanhan. Tällä viikolla 43-tuumainen Acer 4K-näyttö 399 ja Asus VivoBook kannettava tietokone 399. Verkkokauppa.com. Todennäköisesti aina halvempi.